Sunnuntai-iltana vuosia sitten mua kutsuttiin kokoukseen. Kesäauringolta suojaksi uskovaisten mä näin tehtänsä pystyttäneen. Hetken kuuntelin ulkona, harkailin, sisään tahtonut mennä en. Voinhan kuunnella saarnoja kuitenkin, olla ulkopuolinen. Vanhan ystävän luo kerran poikkesin, hän innostui kertomaan. Mä oon uskossani ja sinutkin, Jeesus tahtoisi pelastaa. Vaikka mykkänä hetken mä kuuntelin, annoin selvän vastauksen. Hyvä juttu vaan parasta kuitenkin, olla ulkopuolinen. Telkkarin ruutua tuijottelin, siihen pastori ilmestyi. Jäin katsomaan tarkasti, kuuntelin, jotain hetkeksi pehmentyi. Mutta napista painoin näkemi, siinä tuolilla lojuen. Olin yksin, oli helppo niin, olla ulkopuolinen. Täälläkin mä olen ulkopuolella.